Johannes, Johannes! Mikä on homman nimi? Tämä päivä mullistaa kansamme kohtalon. Vapaus koittaa. Messias on pian hallitseva tätä kaupunkia. Ja vihdoinkin loppu tälle ainaiselle kurjuudelle. Kuunnelkaa! Ottakaa se mies kiinni! Mitä se tänne tulee rähisemään? Tää on kuulemma ryöväreiden luola. Kyllä. Lehviä. Kyllä, sitä nyt tullaan tänne lehviä heiluttelemaan, kun kaikki menee hienosti. Mutta miten sitten suu laitetaan, kun kaikki menee päin seiniä? Te petätte kansaa. Ryöstätte köyhiltä viimeisenkin lantin. Meillä on kuule siihen ylipapin lupa. Business on, kato business. Niissä löytyy vertausta. Sopuhintaan tarjotaan me kirjoitusten kertausta. Sanoi, katso lintuja, katso kedon kukkia. No silmissämme kuulemma on malkaa sekä tukkia. Siunasit ja tuhannet söi leivästä ja kalasta. No diili kiinni palaveri ravintola-alasta. Kuningas on silti tykkää aasillahan ratsastaa. No perustetaan pojat firma, jossa voisi katsastaa. Rappia! Aivan sama, vaikka debe toisi kreditti. Häntä ei voi ylipapi denareilla lahjoa. No lahjuksethan edustusta voi sitä kahjoa. Kuitessa käytätte te huijareiden painoja. Indekseissä luvassa on kristittyjen vainoja. Me ollaan hälle uskolliset, rinnallansa pysytään. No eipäs vielä vannota, myöhemmin tuo kysytään.